Jari, olepa hyvä. Joo, kiitoksia. Kiitoksia. Ainahan on mukava tulla tuosta Tampereelta tänne Nokialle. Tamperehan on Suomen vetovoimaisin kaupunki tutkimusten mukaan ja Suomen kolmannen suurin kaupunki. Sitä voi aina tietyllä lailla kehua, vaikka punainen Tampere on tietysti haalistunut vuosien varrella, koska kokoomuksen kannatus on mahdottoman suuri. Nyt uusi valtuusto on tehnyt sellaisen ratkaisun ennakkosuunnitelmien mukaan, että Aseveri Akseli palaa Tampereen johtavaksi akseliksi seuraavan 4 vuoden ajaksi. Ja se ei tietysti hyvää lupaa tamperelaisille, että on isoja kärsimyksen vuosia odotettavissa. Valitettavasti myöskin sosiaalidemokraatit sekä vasemmistoliitto lähtivät kokoomuksen kelkkaan, vaikka muutenkin vaihtoehtoja on. Mutta ei puhuta enempää nyt siitä. Puhutaan tuosta kunta- ja sote-uudistuksesta. Viime aikoinahan aika paljon on ikään kuin rinnakkain puhuttu tästä kuntauudistuksesta ja sote, eli sosiaali- ja terveysuudistuksesta. Ne todella on rinnakkaisia asioita. Useinhan tältä osin on puhuttu KUPRUsta, eli kunta- ja palvelurakenneuudistus. Sehän tulee näistä sanoista, KUPRU, kunta- ja palvelurakenneuudistus. Ja sitten puhutaan myöskin Paras-hankkeesta, joka oli myöskin yhteen aikaan esillä, ja sehän tarkoittaa palvelurakenneuudistusta. Eli on kysymys kuntien ja palveluiden uudistamisesta aika monipuolisesti. Ja se on kyllä viime vuosikymmenien suurimpia muutoshankkeita, mitä suomalaisessa yhteiskunnassa on tämän niin sanotun hyvinvoinnin mallin osalta ne ikään kuin otettu agendalle pöydälle. No mitä tämä Paras-hanke tai KUPRU sitten sai aikaiseksi, niin kuntaliitoksia saatiin tuon edellisen hallituksen aikaan kovin paljon aikaiseksi, eli kuntien määrä väheni 100. Samalla palvelurakenteet muuttu hyvin hajanaiseen suuntaan, eli on puhuttu näistä ylikunnallisista hallintohimmeleistä, jota tämä nykyinen hallitus on sanonut lähtevänsä purkamaan. Ja on sanottu, että nämä hallintohimmelit on ikään kuin kepun suuri saavutus. Hallintohimmelit tarkoittaa sitä, että on tämmöisiä kuntien yhteistyö muotoja, joissa kunnat tuottaa palveluja yhdessä. Lähipalvelujen idea on tässä myöskin ollut aika vahvasti hylättynä. Että on ihan kiva, että Nokian kaupunginjohtaja tuo omassa puheenvuorossaan esille, että lähipalvelujen idea on se, jota pitää kyllä pitää esillä palveluiden kehittämisessä. Se, mitä itse pidän vaarallisimpana tässä kuntauudistuskeskustelussa ja ylipäätään viime vuosikymmenien politiikassa, on kokoomuksen aktivoituminen. Eli itse asiassa nämä sote-keskustelujen perusideat on jo muutama vuosi sitten esitetty tässä kuuluisessa Paula Risikon mallissa. Eli siinähän esitettiin näitä sote-alueita, sote-alueen mallia, joissa sosiaali- ja terveydenhuolto kuntien osalta toteutettaisiin aika pitkälti sote-aluemalleilla ja sote-alueilla, ja sitten olisi näitä erityisvastuualueita, eli ervoja muutama, joissa sairaanhoitopiirit lopetettaisiin ja nämä yliopistolliset sairaalat muodostaisivat tämmöisen erityisalueen, jossa erikoissairaanhoidon yliopistollisuus. Eli kokoomus on ideoinut suomalaista hyvinvointimallia aika pitkälti viime aikoina, ja se ei välttämättä johda kovin hyvää. No, hallitus on jatkanut tätä kuntaremonttia, siis sitä edellisen hallituksen politiikkaa, ja on ottanut tämän työssäkäyntialueisiin perustuvan kuntarakenteen lähtökohdaksi, eli puhutaan työssäkäyntialueesta, ja samalla on vähän nostettu siihen esille myöskin tätä asiointialuetta. Ja hallitus on toteuttamassa maanlaajuisena kuntauudistusta, jonka tavoitteena on vahvoihin kuntiin perustuva elinvoimainen kuntarakenne. Vahvoihin kuntiin perustuva elinvoimainen kuntarakenne tarkoittaa siis suurkuntien rakentamista, eli kuntaliitoksia ja suurempia kuntia. Ja kysymys on ollut edellisen hallituksen kuntauudistuksen jatkamista, eli pyritään ylikunnallisten hallintohimmelien purkamiseen, mutta nyt kun me katsotaan tätä tämän hetken tilannetta, niin aika kummalliselta kuitenkin näyttää se, että itse asiassa se, mihin tämä uudistus näyttää johtavan, niin se rupeekin tuottaa lisää näitä hallintohimmelejä. Eli että se lopputulos tuossa sote-raportissakin näyttäisi olevan, että hallintohimmeleitä tulee lisää. No, miksi tarvitaan kuntarakenteiden muuttamista? No, meillä on päätöksentekijöiden ytimen mielestä kuntakenttä velkaantunut, väestö vanhenee ja huoltosuhde heikkenee.
Tämä huoltosuhdehan on se keskeinen asia, jolla Raimo Sailas on vuosia perustellut leikkauksia ja sitä, että suomalaista hyvinvointimallia pitää panna koepussiin. Ja hänen ikään kuin uusi miinanpolkijansa on tämä Juhana Vartiainen, joka esittää ihan näitä samoja juttuja vielä vähän kovemmalla tempolla. Eli että kun ikäihmisten määrä kasvaa ja palkkatyössä olevien määrä vähenee suhteessa eläkeläisiin, niin tätä huoltosuhde käytännössä tarkoittaa, niin pitää ikään kuin panna asioita uuteen järjestykseen ja leikata. Sillä lailla saada homma pyörimään. Totta kai myöskin eläkeläisten täytyy asiat huomioida ja heidänkin eläkkeitä pitää leikata. No, peruskunnista on paljon puhuttu. Peruskunnan tulee vastata työssäkäyntialueita ja suuret peruskunnat vastaa peruspalveluista. Poikkeuksena sitten on erikoissairaanhoito ja vaativa sosiaalihuolto. Sosiaalihuollossakinhan on paljon semmoisia erikoispalveluita, joita nytkään tällä hetkellä ei kuntatasoisesti hoideta päihdehuollossa ja monissa muissa asioissa. Ja tärkeintä huolata kaupunkiseudut vahvoiksi peruskunniksi työssäkäynti- ja palvelualueiden pohjalta. Esimerkiksi Tampereen seudullahan tämä on tarkoittanut sitä, että Tampereelle on kaavailtu noin 400 000 asukkaan Suur-Tamperetta, johon Nokiakin sitten liitettäisiin. Mutta kuten tuossa Nokian kaupunginjohtaja totesi, niin Tampereen seudulla asia on siltä osin aika selvä, että yksikään Tampereen seudun kehyskunta, siis Nokia, Pirkkala, Ylöjärvi, Kangasala, Lempäälä ja niin edelleen, kukaan niistä kunnista ei halua Suur-Tampereeseen. Ja siinä mielessä nämä selvittelyt, joita Tampereellakin tällä hetkellä tehdään, niin on aika turhia. Tuossa just katsoin, että kun Tampereen seudullakin tehdään tämmöinen kuntaliitosselvitys, virallinen selvitys, jonka selvitysmiehenä on Turun seudulta ex-maaherra Rauno Saari. Tämän selvityksen nimi on Elinvoiman Tampereen kaupunkiseutu tulevaisuuden vaihtoehdot vaikutuksineen. Niin tämä on kuitenkin mielenkiintoista, että kunnat maksaa 75% selvitysosuuden väestöosuuden mukaan ja sitten lopusta vastaa Tampereen kaupunki. Eli valtio laittaa meidät selvittelemään tämmöistä asiaa, josta ei synny mitään, siis kun täällä pääosin ei haluta Suur-Tamperetta, ja sitten siitä maksetaan kuitenkin ehkä tuon laskelman mukaan joku 350 000–400 000 euroa. Eli kunnat maksaa. Tuntuu aikamoiselta nollatutkimukselta. No, kuntauudistus on tarkoitus tehdä yhden vaalikauden aikana, ja vauhti on ollut nopea, eli nyt tämä vuoden 2015han on siinä sitten tämä tavoite, että se pitäisi toteutua. No, tässähän pyritään neljä asiaa muuttamaan. Kannattaa muistaa, että tämä ei ole mikään siis niinku uudistus, jossa vain kuntaliitoksia haetaan, vaan tämä on kyllä kova kokonaisvaltainen uudistus. Eli pyritään tekemään tämmöinen rakennelaki, joka liittyy sitten näihin kuntarakenteeseen ja johon liittyy sitten myöskin pääkaupunkiseudun metropolihommat ja sitten ylipäätään kuntien rakenteen kehittäminen. Sitten siihen liittyy sote-uudistus, eli sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistaminen, eli se, että miten perusterveydenhuolto ja perussosiaalihuollon palvelut toteutetaan, missä määrin ne toteutetaan kunnissa ja missä määrin niistä mahdollisesti vastaa joku muu organisaatio. Tällä hetkellä erikoissairaanhoidosta Suomessa vastaa sairaanhoitopiiri. Esimerkiksi Aki Lindeen, joka nykyisin on Helsinki Uusimaan sairaanhoitopiirin toimitusjohtaja, niin esitti joku aikaista semmoisen arvion, että korkeintaan 20% erikoissairaanhoidon potilaista voidaan siirtää kuntien vastuulle. Mutta tässähän useimman Ritsasso ja Risikko ja kumppanit lähtee siitä, että huomattava osa erikoissairaanhoidosta pitäisi siirtää kuntien vastuulle, peruskuntien vastuulle. Ja niin edelleen, mutta katsotaan mihin se sitten johtaa. Kuntalain uudistaminen on tässä kolmas osa-alue, eli uudistetaan kokonaisvaltaisesti kuntalaki. Ja vielä neljänneksi valtioapu-uudistus viedään lävitse. Eli tämä on kyllä historian suurimpia sosiaali- ja terveyspolitiikan uudistamishankkeita, eli tämän hyvinvointimallin uudistamishankkeita. Tästä meidän on kyllä syytä puhua ja tämä on tosi tärkeä. Ja päätöksethän näistä pitäisi tehdä eduskuntavaaleihin mennessä. Henna Virkkunen vetelee tätä hanketta ja
Tämä valtiosihteeri Anna-Kaisa Ikonen on muuten nyt sitten ehdolla Tampereen uudeksi pormestariksi. Eli tämä nuori yhteiskuntatieteellinen tohtori, josko hän 35-vuotias, on kyllä kovassa nosteessa. Ensin hän oli vähän aikaa apulaispormestarina ja sitten hänestä tuli valtiosihteeri tuonne Henna Virkkusen projektiin. Ja nyt hänestä on sosiaalidemokraatit nostamassa sitten Tampereen pormestari. Hyvin koulutettu nuori nainen, mutta kertoo siitä, että miten kokoomuslaiset on näiden uudistusten ikään kuin tämmöisiä vankkurivetäjiä ja heillä on tärkeä rooli näissä. Ja se on hyvin mielenkiintoista. No, me tiedetään, että tässä kuntarakenneselvityksessä aikanaan niin 2012 helmikuussa niin lähdettiin siitä, että Suomessa pitäisi niin kuin lähteä siitä, että vähennetään 250 kuntaa, jäljelle jäisi vain 66-70 kuntaa. Mutta nyt me tiedetään, että tämä ei varmaankaan tule toteutumaan, koska sitten ei haluta kuitenkaan näitä isottuja pakkoliitoksia ja tämmöiset kuntaliitokset ei Suomessa tule siinä mielessä toteutumaan. Mutta tavoite on ollut kuitenkin kova, mutta tämä on vähän tämmöinen hanke, joka näyttäisi vähän niin kuin kaatuvan käsiin. No, tässä on paljon ikäviä juttuja, jotka on kaatumassa käsiin sillä lailla, että kuntakoko kasvaa, jos se toteutuu, demokratia kavenee ja pienen piirin systeemi valtaa ala. Mutta joka tapauksessa se, mikä kun tässä kysytään tässä otsikossa, että minne menee kunta- ja sote-uudistus, niin sehän on sanottavaa, että tämä tilanne kuntauudistuksen osalta on hyvin sekava. Mä sanoisin, että tässä varmaan on niin kuin ehkä kolme vaihtoehtoa, minne tämä voisi mennä. Eli tämä sekoaa tähän omaan mahdottomuuteensa, eli yritetään vielä läpi tätä tässä vuodessa, kun on suunniteltu. Ja aika monelta poliittiselta taholtahan on tullut esille, että jos se tässä on se uudistus, mikä nyt pöydällä on, niin siitä pitää luopua, niin kuin esimerkiksi Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kannanotossa tähän isottuun sote-raporttiin, joka jätettiin valtiolle juuri ministeriölle äsken. Eli sen Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on vanha Stakes, ja siellä on kovia asiantuntijoita, ja he ovat sitä mieltä, että jos tähän menee, niin luovutaan ja otetaan lisäaikaa. No, toinen tietysti on se, että ei oteta lisäaikaa, vaan tämä toteutetaan, sotketaan tämä suomalainen hyvinvointimalli. Mutta kolmanneksi tässä on ehkä sitten tämä, jonka nostan myöskin esille tässä, josta meidän kannattaisi varmaan puhua, on tämä kahden portaan hallintomalli täällä paikallisella tasolla, jossa hyvin järkevästi mietitään sitä, että mitä peruskunta toteuttaa ja mitä voidaan toteuttaa yhteistyönä vähän laajemmassa puitteissa. No, tämä peruskuntahan on nyt määritelty 20 000 asukkaan alueeksi tässä meidän käsiteltävässä kunta- ja palvelurakenneuudistuksessa. Eli se on se sama koko, mikä oli tuossa Paras-hankkeessakin, että periaatteessa pitäisi olla 20 000 asukkaan väestöpohja. Nokiahan on aika hyvä kokoinen tässä kyllä, kun teillä on 32 000 asukasta. No, näistä sote-palveluista, niin tässä jätetyssä raportissahan lähdetään siitä, että nämä sosiaali- ja terveysalueet, jotka tarkoittaa siis kuntien välistä tämmöistä himmeliä, niin ne pitäisi olla vähintään 50 000–100 000 asukkaan alueita. Ja ne vastaisi sosiaali- ja terveydenhuollosta ja osasta erikoissairaanhoidon palveluita. Mutta mä kattelin just tuota kuntapykälien osalta hallitusohjelmaa, niin sehän on myös semmoinen väliä paperi, niin siellähän sanotaan tällä lailla, että sairaanhoitopiirien ja erityishuoltopiirien, eli näiden ervojen palvelutuotantoa käytetään täydentämään kuntien ja sote-alueiden palveluja. Eli kun siellä on näin yleinen lause, niin periaatteessa sen hallitusohjelman mukaan voi kyllä toimia melkein miten vaan sitten loppujen lopuksi näiden sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistamisen osalta. Eli itse asiassa sinne voidaan rakentaa jotakin erviä sieltä, säilyttää vielä kuitenkin nämä sairaanhoitopiirit. No, nämä erva-alueet tarkoittaa sitä, että kun meillä on 5 yliopistollista keskussairaalaa, niin näissä sitten olisi tämmöistä niin kuin huippuunsa vietyä erikoissairaanhoitoa, mutta tämä nyt alueellisesti merkitsee kyllä sitä, että jos me lähdetään tuolta pohjoisesta päin liikkeelle, niin pohjoisinhan olisi sitten tämmöinen, missä yliopistollinen sairaala olisi Oulu, sitten tultaisiin Kuopioon,
tultaisiin Tampereelle, tultaisiin Helsinkiin ja tultaisiin Turkuun. Eli aika monia alueita jäisi sitten katveeseen, jossa nyt on tämmöiset hyvät keskussairaalat, jossa saadaan hyvää erikoissairaanhoitoa. Eli kyllä matkat pitenisi aika pitkälti sitten, että Rovaniemeltä mentäisiin sitten Ouluun, Lapista Ouluun ja Pohjois-Karjalasta Kuopioon ja Jyväskylästä ehkä Tampereelle ja sitten mihin Pohjanmaalta mentäisikään ylöspäin tai alaspäin siinä ja niin. Mutta minusta niin kuin se, mitä tästä voi sanoa tästä tilanteesta nyt, niin tämä näyttäisi kummasti siltä, että vaikka se uudistus lähti siitä, että näitä hallintohimmeleitä ikään kuin halutaan poistaa, niin tämä johtaisikin vaan hallintohimmeleiden lisäämiseen. Eli tämä on kyllä aika kumma hanke. Ja se, kun tuo Marja Guzenina Richardson sanoi, että hän pelasti sote-uudistuksen ja kunta- ja palvelurakenneuudistuksen, niin luin tarkkaan Kuntalehdestä juuri se jutun, missä hän sitä puhuu, että hän pelasti ne, niin se pelastushan oli tämä, että hän nimesi kolmihenkiset selvitystiimit näille erva-alueille. Ja siellä sitten mietitään, että mitä ne erva-alueet on. Ja tämä nyt sitten ilmeisesti pelastaa hänen mielestään tämän uudistuksen. No, demokratian osallistuminen on tulevaisuuden avainkysymyksiä. Ja nämä uudistukset, mitä tässä haetaan, niin nämä ei kyllä näihin nyt keskity. Että, eli demokraattiseen hyvinvointikuntaan ei näillä uudistuksilla päästä. Eli suoraa demokratiaa, kansanäänestystä, osallistuvaa budjetointia ja sosiaali- ja terveysneuvostoja tullaan kyllä edistämään, tai pitäisi tulla edistämään. Ja mielenkiintoista oli muuten tuossa, kun on kyllä ollut hirvittävän flunssa viime päivinä, mutta katselin lyhyesti läpi tämän Aseveli-Akselin uuden pormestariohjelman, niin siellä nyt ensimmäistä kertaa, kun itse on osallistuvaa budjetointia monessa aloitteessa Tampereelle tuonut, niin on maininta, että tehdään tämmöinen osallistuvan budjetoinnin kokeilu jollakin alueella, jossa kuntalaiset voi päättää tietystä osasta palveluiden kehittämiseen tulevista rahoista itse. Et sehän on tämmöinen latinalaisen Amerikan osallistuvan budjetoinnin kokeilu, mutta sehän on vaan tämmöinen yleinen toteamus. Mutta mielenkiintoinen juttu, että nämä meidän osallistuvan budjetoinnin keskustelut on mennyt jollakin tavalla perille. Eli että tuommoinen pormestariohjelma noteraa näitä. No se, mitä mä niin kuin näkisin, että mikä voisi olla se ratkaisu, jolla tämän kunta- ja palvelurakenneuudistuksen voisi saada uominsa, on, että me rakennetaan tämmöinen kahden portaan hallintomalli. Eli että meillä on tämmöinen kansainvälisen mallin mukainen järjestelmä hoitaa näistä palveluita ja tätä demokratiaa täällä lähitasolla maakunnissa. Eli ensinnäkin meillä voisi olla tämmöinen aluekuntamalli, joka on tämmöinen vähän suurempi tämä aluekunta. Se voisi huolehtia ammattikorkeakouluista, erikoissairaanhoidosta, joistakin erityispalveluista, pelastustoimista, seutuliikenteestä ja niin edelleen. Ja on ihan selvää, että sitten tämmöiseen niin kuin aluekuntaan valittaisiin aluevaltuusto kunnallisvaalien yhteydessä myöskin. Ja sitten sillähän pitäisi olla tietty osa tämän alueen niin kuin veroeuroista käytettävissä, jos se esimerkiksi huolehtii erikoissairaanhoidosta ja vaikkapa jostakin seutuliikenteen osista ja niin edelleen. Sen mallin vahva puoli olisi, että me saataisiin tämmöinen hyvä toimiva erikoispalveluiden järjestelmä ja kuntia tukeva järjestelmä, jossa nämä isot yhteiset asiat tulisi hoidettua demokraattisesti. Tämä nykyinen malli, jossa me rakennetaan kaikenlaisia himmeleitä, niin niiden ongelmahan on tosiaan se, että mitkään asiat ei oikeastaan ole niin kuin demokraattisessa kontrollissa. Ei voida niin kuin äänestämällä vaalien kautta vaikuttaa siihen, ketkä siellä vaan päätöksiä tekee. Ja toinen puoli on sitten tämä peruskunta, eli on tämmöinen kuntatasoinen palvelupolitiikka, jossa huolehditaan peruspalveluista ja jossa on lähipalveluita ja lähidemokratiaa ja mahdollisuus vaikuttaa. Ja siinä kuntien koko ei todellakaan olisi mikään perus ja tärkein asia, vaan aika pienet ja isommatkin kunnat vois toimia peruskuntina ja kuitenkin aluekuntana ne vois yhdessä huolehtia näistä isommista asioista. Tämä on siis sivumennän sanoen kansainvälinen malli, mikä Euroopassa on hyvin monissa maissa käytössä. No se, minkä takia ehkä politiikassa tähän huonosti tartutaan, niin tässähän on semmoisia tiettyjä vivahteita, joita on tuossa Kepun maakuntahallintomallissa, joka niillä on kyllä vähän epäselvin käsitteen esitetty.
niin siinä mielessä demareiden ja kokoomuksen on aika vaikea tätä niellä, mutta kyllä pitää sanoa, että kyllä on arkiolainen keskusta oikeassakin kuin jossakin asiassa. Mä itse näkisin, että tässä olisi semmoinen malli, jota kannattaisi tehdä. Demokraattisuus, selkeä työnjako, reuna-alueiden huomioiminen olisi tässä semmoisia vahvoja piirteitä ja tämä olisi myöskin hyvin kansainvälinen malli, eli tästä voisi saada muualtakin hyviä vinkkejä siitä, miten tätä voisi lähteä kehittämään. No joka tapauksessa tuo paikallispolitiikan suunta on semmoinen iso kysymys, josta kamppaillaan ja josta pitää kamppailla, mutta kyllä minua ainakin itseäni huolestuttaa hirvittävästi vasemmiston työväenliikkeen heikko iskukyky tällä hetkellä. Kun me Tampereellakin kävimme kovia neuvotteluja siitä, että olisiko saatu Tampereella vähän uudenlainen poliittinen linja käyttöön, niin sosiaalidemokraatit, miettikääpä sitä, sosiaalidemokraatit, jotka aina on perinteisesti halunneet valtaa ja takertua valtaan, kieltäytyvät vallasta ja vallankäytöstä. Siis meillä oli selkeä malli Tampereella, että sosiaalidemokraatit olisi saanut pormestarin paikan ja me oltaisiin voitu rakentaa uudenlainen koaliitio, joka olisi lähtenyt rakentamaan ihan oikeasti demokraattista Tamperetta, mutta sosiaalidemokraatit eivät sitä halunneet. Heillä ei ollut johtajuutta, heiltä ei löytynyt pormestariehdokasta, he eivät halunneet ottaa vastuuta. Sen sijaan he halusivat toimia kokoomuksen kanssa yhteistyössä, sellainen niin kuin varman päälle, niin kuin sanotaan. Vähän tuollaan virkamiesmäisesti. No, tämä johtuu tietysti siitä, että kyllä ne tietää, että leikkauksia on tulossa ja tilanne on heikko taloudellisesti varmaan ja voi niin kuin vaan peesailla tuossa. Sitten mitä ne Tampereella teki sitten, niin ne teki sen, että ne pikkuveljelle tai siskolle eli vasemmistoliitolle vaalilta Tampereella vaaleja hävinnyt vasemmistoliitto saikin yllättäen sellaisen apulaispormestarin paikan, jossa pääosa Tampereen rahoista kulkee apulaispormestari Mikko Aaltosen käsien kautta. Eli kaikki sosiaali- ja terveyspalvelut, kaikki ikäihmisten palvelut, satoja miljoonia euroja. Miettikääs vähän, olisiko siinä vähän jotakin taktista kuviota, että kun leikkaukset alkaa ja veroäyrejä korotetaan, niin nämä poloiset vasemmistoliiton toverit kantavat vastuun näistä isoista leikkauksista ja sosiaalidemokraatit vaan kaavoittavat yhdyskuntavallankumissa. Mutta kyllä kerta kaikkiaan on huono tilanne Suomen vasemmiston osalta, jos sitä Tampereen näkökulmasta katsoo, että tässä mielessä me kyllä tarvittaisiin uusia avauksia ja uudenlaista vasemmiston kokoamista, että me saatais todella niin kuin myöskin tähän paikallispolitiikkaan vähän uutta drivea. Eli nykylinjalla vasemmistolle käy kyllä heikosti. Mutta mitä nyt tuosta sote-uudistuksesta voi sanoa, että aika lailla hapuileva tilanne ja aika lailla umpikujassa. Mutta tältä pohjalta ponnistaen, toverit, lähdetään kuitenkin tähän uuteen valtuustokauteen kaikissa Suomen kunnissa ja ihan niin kuin Heinolassakin, niin Tampereellakin SKP:n pieni ryhmä osallistuu kunnallispolitiikkaan kyllä aimo tuollaisella ihan reippaalla otteella. Ja nyt justiin käytiin läpi näitä luottamusmiespaikkoja, niin saatiin ihan hyviä paikkoja kyllä. Varmasti voidaan osaltamme vaikuttaakin asioihin. Mutta kiitoksia, toverit, tästä.